Jännää, kun on nämä vanhojen tanssit. Entäs parit? Siis niinpä. Mie haluun ainakin sellaisen miehisen miehen. Mie haluun Mr. Bigin. Mä haluan sellaisen ihanan. Mie haluun sellaisen, millä on tosi hyvä perse. Oh. Se olisi niin siulle. Joku minullakin on tämmöiset. Kyllä löytyy. Just. Meidän kaikkien pitäisi kyllä löytää parit jostain, mutta mistähän sitä löytäisi täydelliseen? Niin, en tiedä. Pitäisi olla niinku muovutkin tähän tappaan kahtakeen nyt. Niin sellaisen minä tarvittisin. Tosiaankin. Mennään tanssitreeneihin kattelee. Eikö? Mennään, tytöt. Tytöt päättivät lähteä katsastamaan taidelukiolle vanhojen tanssiharjoitusten tarjontaa. Grrr. Tyttöjen sydämet eivät sykkineet kellekään tanssiharjoitusten pojista.
Ei tästä ei tullut kyllä yhtään mitään. Ei elämä. Mä pyydän sitä, joka tulee ensimmäisenä vastaan. Alright! Voi helvetti. Eiks vaan? Hei Niko... No... You're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Give me sex bomb, sex bomb. You're my sex bomb. And baby, you can turn me on. Baby, you can turn me on. You know what you're doing? Ja niin, Mirandasta tuli lesbo. I know you do. Charlotte oli aivan maassa, koska ei ollut varma löytäisikö koskaan unelmiensa prinssiä. Mutta sitten... Hali, pussi, nami, pussi, hali, nami, pussi. Tiedän täydellisen miehen. Miehekkään. Grrr. Soitan hänelle. Ei, en voi. Soitan. Kyllä hän minut haluaa. Hallota. Terve. Paranemaan päin. Haluaisit se olla minun vanhojen tanssipari? No kun mie tossa nykyisin vaan vaakamamboon, niin ja taija olla abiristeillä silloin, niin... Okei. Moi moi. Carrie ei yrityksestään huolimatta saanut haluamaansa täydellistä tanssiparia. Hän luopui vanhojen tansseista ja päätti järjestää bileet. Barbra Streisand. Paikalle saapui tietysti myös Samantha etsimään tanssiparia. Moro, mikä meno? Jee, hyvä, yes, moi. No joo. Alright, yeah. Barbra Streisand. Oi ei, kun täällä ei oo yhtään miehiä täällä bileissä. Ei oo kyllä paljon näkynyt. Kun mä en tiedä, että miten mun vanhojen tanssille oikein käy, kun mä en saa... On nää ihan kivat bileet, mut kun... Mun oli tarkoitus saada niinku vanhojen tanssipari täältä Vuorilinna-bileistä. Mä en nyt tiedä, mitä mun tanssista oikein tulee. Ei vitsi, ei. Ei nyt vaan... Oi, ärsyttää. Kun ei miehiä tarvita. Vitsi. Nyt tanssitaan! Pitäis saada pari. Barbra Streisand. Mihin se oot lähdössä? Poltteeseen! Mitä vattuu? Se meni. Siis jätät siihen minut tänne niinku huolehtimaan näistä pilleistä. Just. Ulos! Kaikki ulos! No niin, sinä lähet sitä vattuu. Sinä menet mustikkaa ja työ lähetän kaikki ulos. Minä en kahtele täällä enää ketään. Me lähden nyt nukkumaan. Sinä menet ensimmäisenä siitä. No niin, mene jo! Ei, en kahtele ketään. Kukaan ei jää tänne yöksi. Kaikki ulos. Nyt saman tien. Me lähden nyt nukkumaan. Nyt! Mene! Jo! No niin, me jäähän Mikon kanssa. Jee! Ja missä mä oon? Mä oon kännissä. Missä sä oot? Kuka vattu siellä nyt taas on? Mie koitan nukkua. Aukee. Oho! Moi! No moi! Tervetuloa!
meininki oli tosi let's go ja Samanthan tanssipari saletisti natsas. Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my god! And then was the day. And the after party. Jatkoilla Samanthan meininki oli vähän turhankin let's go. Samantha, voi Okei, mitä? Vähän huono olo. Pientä parkaa. Mitä täällä? Miten se nyt tälleen? Ei mulla mitään hätää. Oot sä kunnossa? Kaikki muuttuu paremmaksi. Kato nyt. Ei mitään hätää. Siis täällä ei ole enää kivaa. En tykkää enää olla täällä, kun täällä ei ole hauskaa. Ihan kivat bileet nääkin, mutta kun Carrie ei ole täällä, niin ei ole kivaa. Meidän pitäisi lähteä Carrien luokse. Siis oikeesti pitäisi lähteä, koska ihan sama vaikka vanhoja jatkot, siis mä en tykkää olla täällä, kun Carrie ei ole täällä, kun pitäisi olla ystävien kesken. Nyt lähdetään Carrien luokse. Ja niin he ymmärsivät, että ystävyys on kaikkein tärkeintä. Siellä nyt vaan bilettää. Mä oon ihan yksin. Kuka siellä on? Kuka se voi olla? Kuka siellä on? Kuka se on? Oh my god! Carrie, me tultiin sun luo! Carrie! Carrie, No me ei niin, voitu mennäänpäs olla tänne siellä bileissä makuuhuoneelle. ilman sua, kun me ei... Tosi kiva, kun te tulitte. Mä en olisi mitään ilman teitä. Mitään ne pizzat, ei mistä. Siis oikeesti mä rakastan teitä Joo, enemmän kuin rakastan mitään. sinua. Mieti Se on niin ihanaa. Voi. Te ootte kyllä kaikki Oi, minun mitä elämäni ihania. naisia. Ei oo mitään ilman ystäviä. Me ollaan kyllä kaikki ihan toisiamme varten. Mutta hei, ajatteletteko työ nyt kaikki ihan samaa yhteistä tyttöjen lempipuuhaa? Joo. Kyllä. Joo, Kyllä, okei. joo. Hyvä, noniin.